Mä oon Karin Sturbacka. Mä oon kotoisin Pedersörestä. Eli mä oon todella ruotsinkielinen. Mä sanoisin, että suomi on ehkä jopa mun kolmas kieli, että englanti sujuu paremmin, mutta toivottavasti nyt ihmiset ainakin ymmärtävät, mitä mä sanon. Että ennen mä en uskaltanut edes puhua, niin nykyään uskallan enemmän. Ja mä oon oppinut suomea urheilun kautta, niin sanoisin. Ja mä oon entinen juoksija. Mä oon harrastanut yleisurheilua kauan. Mä aloitin 6-vuotiaana ja mä lopetin vasta 30-vuotiaana. Ja nuorena tein niinku ihan kaikkea. Et yleisurheilu on semmoinen laji, että saa heittää palloa ja hypätä pituutta ja myös juosta. Ja kyllä se juokseminen oli mun suosikkilaji ilman muuta. Ja pikkuhiljaa 300 metriä oli mun niin sanottu päälaji, vaikka en miettinyt paljon siitä. Ja sitten aikuisurheilijana mä oon juossut 400, pikkuhiljaa 800 ja lopussa ehdin myös juosta 1 500 ja jopa 5 tonnia. Ja mä asun nykyään Espoossa, mä opiskelin Vaasassa aikoinaan. Ja työssäni mä teen projektityötä, mä oon projektijohtaja. Mä oon töissä Folkhälsanissa, se on sosiaali- ja terveysorganisaatio. Hyvinvointiorganisaatio. Ja se projekti liittyy urheiluun, koska meidän pääteema on, miten voi ennaltaehkäistä ja puuttua kiusaamiseen urheilussa. Niin mä saan tehdä yhteistyötä urheiluseurojen kanssa esimerkiksi. Lapsena mä olin, no ei ehkä ujo, mutta vähän niin kuin epävarma. Niin se oli niin kuin miksi mä aloitin oli ehkä se, että isä huijasi mut mukaan urheilukisoihin. Eli IK Falken järjesti maastokisat siellä Pedersöressä ja mä en ollut varma, että osallistunko vai meenkö vaan mukaan. Mä olin ehkä 6-vuotias silloin. Mutta siellä oli mun kaveri kanssa, hänkin oli eka kertaa siellä ja sitten sovittiin yhdessä, että okei, juostaan. Ja se oli 600 metriä asfaltilla. Ja mä olin toinen siinä kisassa. Se oli niin iso ylläri mulle. Mä en tiennyt, että että mä oon hyvä juoksija. Niin sit se vaan jatkui sen jälkeen, että joka viikko oli mukana pienissä kisoissa. Ja mä tykkäsin heti siitä, että mä huomasin, että yksilölaji on mun juttu. Että sit mä tiedän itse, että mitä mä pystyn ja että jos menee huonosti, niin mä tiedän miksi, ja jos menee hienosti, niin sit se on mun oman ansiosta jotenkin niin. Ja sit mulla oli paljon kavereita lajissa. Et siellä Pedersöressä niin se oli joko jalkapallo tai yleisurheilu, niin kavereita kyllä löytyi siellä. No, koska mä heti tykkäsin juoksusta, niin mulla ei ollut monta muuta niin kuin harrastusta. Ja en mä miettinyt paljon siitä, että voinko tulla niinku eliittiurheilijaksi tai mitä musta voi tulla. Mutta koska meillä oli hyvä viestijoukkue ja koska mulla oli kavereita ja se oli jotenkin niinku tärkeä harrastus. Ja kyllä mä satsasin siihen, tai tiesin, että se oli jotenkin tärkeää mulle ala-asteella ja myös yläasteella. Että se oli jotenkin itsestäänselvyys, että mä jatkan senkin jälkeen. Niin siinä mielessä se on ollut ehkä vähän liiankin niin kuin helppo mulle siinä iässä, että se oli vaan niin hauskaa harrastaa sitä. Mutta se oli enemmän kuin harrastus. Ja myös silloin, kun aloitin opiskella yliopistossa, niin ensimmäinen vuosi mä sanoisin, että se oli kuin harrastus. Mutta sitten pikkuhiljaa aloitin miettiä, että haluanko mä niin kuin oikeasti satsata tähän. Ja koska en niin kuin kehittynyt enää silloin 8-19-vuotiaana, niin sitten tuli vähän semmoinen fiilis, että joko mä lopetan tai sitten mä teen jotain ihan muulla tavalla, että nyt pitäisi muuttaa jotain. Niin mä sanoisin, että se oli niinku iso käännekohta, että sitten mä päätin vaan niinku satsata enemmän siihen. Ja mietin paljon enemmän, että mitä se tarkoittaa olla urheilija, koska ennen mä olin vaan käynyt treeneihin, mutta muuten en ollut miettinyt paljon siitä. Mutta silloin 19-vuotiaana piti alkaa miettiä, tai olisin ehkä jo ennen pitänyt alkaa miettiä, että mitä se tarkoittaa ravinnon suhteen, pitää saada lepoa, että mitä mä yhdistän se niin kuin opiskelun
kanssa, niin mä sanoin sieltä aika myöhään, mä niin kuin huomasin, että että jos oikeasti haluaa satsata urheiluun, niin se vaatii vähän niin kuin suunnittelua ja niin kuin satsausta. No 15-vuotiaana ajattelin kyllä elämästä, että tärkeintä on kavereita. Mä muistan, että mä olin rippikoulussa ja meidän piti kirjoittaa kirjeen itsellemme. He lähettivät se meille vuosi myöhemmin. Niin se oli vähän niin kuin noloa lukea vaan, että niin kuin top 3, mikä on tärkeintä sun elämässä, niin mä olin kirjoittanut kavereita. Mä olin aika hyvä niin kuin elää hetkessä silloin. Että se kiinnosti, mitä tapahtuu viikon päästä, mutta se, mitä tapahtuu 2 vuoden päästä, niin se ei ollut niin kuin mielenkiintoista mulle. Mä nautin kyllä siitä, että mä sain olla kavereiden kanssa koulussa ja myös urheilussa. Et mulla on nytkin kavereita, jotka eivät ole koskaan urheilleet, ja sitten urheilukavereita. Ja mä olin aika varma silloin, että en mä nyt monta vuotta enää urheilee. Mä muistan, mä sanoin isälleni, että hän oli valmentajani. Niin mä sanoin, että sun pitää löytää niinku muita valmennettajia sitten niinku 5 vuoden päästä, koska kyllä mä oon varma. Niinku mun mielestä 20 vuotta oli niinku vanha ikä silloin. Niin mä olin varma, että kyllä varmaan silloin pitäisi lopettaa. Niin siinä mielessä on aika paljon ehti niinku muuttua, jos miettii, että mä lopetin vasta 30-vuotiaana. 15-vuotiaana niin urheilun puolella, niin kyllä mulla oli tavoitteita. Kyllä niin kuin nuorten SM-kisat olivat tärkeitä mulle ja varsinkin ehkä ne viestijoukkuekisat, SM-kisat ja niin edelleen. Ja kyllä mä yritin niin kuin koko ajan kehittyä, mutta en ehkä niin kuin ottanut paljon stressiä siitä, että nyt olisi pakko kehittyä, koska se vaan tapahtui automaattisesti silloin, kun piti hauskaa treeneissä ja kun treenasimme porukalla. Mutta mulla oli vähän semmoinen fiilis, että mä jotenkin tiesin, että kyllä musta voisi tulla hyvää, että tämä on mun juttu. Mutta mä en ehkä niinku ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa ja mitä se vaatii. Mutta kyllä se oli niinku itsestäänselvyys tehdä se urheilua. Ja muuten mietin tietysti, että mitä mä haluan muuten tehdä niinku tulevaisuudessa. Ja lukio oli aika helppo valinta silloin, koska mä kävin yläasteella Pännäisessä ja siellä oli myös lukio. Ja sitten kun oltiin hyvässä porukassa, tehtiin yhteistreenejä, niin se tunsi jotenkin niin kuin luonnollista vaan jatkaa. Ja varsinkin kun ei ihan tiennyt, että mitä mä haluan tehdä sitten aikuisena työkseksi, niin sitten se oli jotenkin helppo valinta, että okei, lukio, että siskoni on käynyt siellä ja kaikki muut lähtevät sinne, niin mä vaan yritän pysyä mukana. Ja en mä tiedä, tietysti urheilulukio oli yksi vaihtoehto mulle ja mä ehdin vähäksi aikaa miettiä siitä, mutta koska meillä oli niin hyvä treeniporukka Pedersöressä ja koska kaikki treenipaikat olivat lähellä ja se toimii sen verran hyvin silloin, niin se oli aika helppo tehdä sitten se päätös, että okei, mä en mene urheilulukioon. Lukioaikana mulla ei ollut mikään tavoite tai että mä haluaisin tehdä tämä tulevaisuudessa. Ja siinä aikoina ei tarvinnut paljon valita jo lukioaikana, että mitä haluaa tehdä. Että opiskeltiin vähän kaikkea, ei tarvinnut satsata johonkin vielä. Niin se oli mun mielestä hyvä, koska kyllä silloinkin kun valmistaudun lukiosta, niin ei se ollut mikään itsestäänselvyys, että mitä mä haluan tehdä sen jälkeen. Ja muistaakseni mä en ottanut liikaa stressiä siitä. Se oli jotenkin vaan, mä tiesin, että mä vielä haluan satsata urheiluun. Ja se, että jos jotenkin valitsen väärä opiskelupaikka, niin kyllä voi sit vaihtaa jossain vaiheessa, että ei ole mitään kiirettä. Niin mä oon aika onnellinen siitä, että en ottanut liikaa stressiä. Ja sitten mä katsoin vähän enemmän, että missä löytyisi nyt hyviä urheilukaupunkeja tai paikkoja, niin mä päätin alkaa opiskella valtiotiedettä. Ja koska mä tiesin, että Vaasa oli suht lähellä, missä mä olin kotoisin, ja myös se, että heillä oli uusi urheiluakatemia, joka vaikutti hyvältä, niin
mä päätin ensiksi, että okei, mä haluan opiskella Vaasassa, ja koska isosiskoni opiskeli Turussa, niin se oli vähän niin kuin tylsä valinta, niin mä vaan katsoin, että okei, mitä Vaasassa voi opiskella. Ja sitten mä päädyin siihen, että okei, ruotsiksi voi opiskella valtiotiedettä Åbo Akademissa, ja sitten mä pääsin sisään. Mä satsasin kyllä siihen sitten, että mä haluan päästä sisään. No syy, miksi valitsin valtiotiedettä, oli ehkä se, että mä huomasin lukiossa, että mä tykkäsin siitä. Meillä oli ehkä vain 2 tai 3 kurssia, mutta se kiinnosti. Ja samalla mä huomasin, että aika monta kavereita sanovat, että se on niin tylsää ja kuka haluaisi niin kuin miettiä ja ajatella politiikasta. Ja jotenkin se oli semmoinen, että okei, haaste mulle, että tämä voisi olla kiinnostava. Ja varmaan ollaan niin kuin perheessä ja suvussa niin kuin puhuneet paljon siitä, että mitä tapahtuu yhteiskunnassa, koska siskoni kanssa on opiskellut valtiotiedettä, niin vissiin se on nyt tai jälkikäteen voisi miettiä, että ehkä se oli jotenkin se, että se on aina kiinnostanut se niin kuin yhteiskuntatiede jotenkin. Niin kyllä mä olin niin kuin tyytyväinen sitten valinnasta. Mä ehdin kyllä miettiä myös, jos minusta tulisi urheiluohjaaja. Mutta jotenkin sitten se Vaasa kutsui. No silloin kun aloitin opiskella Vaasassa ja muutin niin kuin oman kämppään eka kerta, kun en oli käynyt urheilulukiossa, niin se oli yllättävän vaikea. Mä en miettinyt siitä niin kuin vaikeaksi, mutta jälkikäteen voisi ehkä niin kuin vähän miettiä, että milloin meni nukkumaan, milloin söi mitä, että milloin piti mennä treeneihin ja miten mä pääsin sinne. Se niin kuin kesti todella kauan Vaasassa päästä linja-autolla Botnialliin ja takaisin. Ja mä huomasin, että niin kuin mun tulokset romahtivat samana vuonna ja mietin paljon, että mitä mä voisin tehdä. Ja mä sain tietysti niin kuin apua urheiluakatemiasta, mutta sitten huomasin myös sen, että koska isäni oli valmentaja, niin ennen se oli ollut niin helppo olla yhteydessä, mutta yhtäkkiä emme olleet yhtä paljon yhteydessä. Niin se oli jotenkin tärkeä huomata sen, että okei, meidän pitää niinku soittaa pari kertaa viikossa tai ainakin kerran viikossa ja niinku katsoa vähän, että miten treenit ovat menneet. Ja sitten myös päätimme yhdessä samana vuonna, että nyt pitäisi tehdä jotain niinku erilaista, että mä en voi enää reenata kuin teini-ikäinen. Että jos mä haluaisin päästä niin sanotusti huipulle, niin sit pitäisi myös reenata vähän enemmän kuin aikuisurheilija. Niin pikkuhiljaa aloitimme muuttaa treeniohjelmani, että mä aloitin tehdä enemmän treeniä, enemmän määrää, kovempia vauhteja. Niin se oli aika mielenkiintoinen aika kyllä, että sain niinku kokeilla jotain ihan uutta. Ja mä pystyin silloin niinku elää hetkessä, että mä vaan, että okei, seuraava päivä ovat nämä treenit ja ihan erilaista, mikä mä oon ennen tehnyt. Mutta sitten mä huomasin se niinku, mä kehityin niin paljon vuodessa, koska jos miettii, että 19-vuotiaana mä en muista juoksinko ehkä 2.15 kasilla ja vuosi myöhemmin 2.06, niin kyllä niinku mun koko elämäntyyli oli silloin vaihtanut aika paljon. Et se ei ollut vaan se, että enemmän treeniä, parempi laatua, et myös se, että mä mietin paljon enemmän niinku ravinnosta ja niinku urheiluelämästä, että mitä se vaatii. Et vaikka mä oon kyllä osallistunut esimerkiksi opiskelijaelämään, niin kyllä se urheilu oli ykkösprioriteetti. Niin muistaakseni mä oon niinku 2 kertaa tai jopa 3 kertaa miettinyt niinku ihan vakavasti, että pitäisikö lopettaa. Se oli joskus, oliko ehkä niinku 4-15, ehkä mä oon 4 tai 15-vuotiaana, niin silloin mietin, koska silloin oli vähän huonompi vuosi tai jotain, mutta koska meillä oli se kiva juoksuporukka ja viestijoukkue, niin se oli ehkä niinku viikon ajattelu, että haluanko mä oikeasti tehdä tämä. Mut sitten se niinku sen jälkeen oli helppo taas jotenkin vaan jatkaa. Mutta sitten täällä niinku 19-vuotiaana piti toinen kertaa niinku kunnon miettiä, että haluanko mä nyt oikeasti juuri tämä. Ja jos mä haluan jatkaa, niin sitten pitäisi tehdä niinku muutoksia.
Ja sitten mä sanoisin, että ehkä jotain, niin kun mä olin 26 tai 27, niin sitten mietin uudestaan, että no nyt olisi ehkä aikaa lopettaa. Että mulla on siitepölyallergiaa, niin tulokset aina, niin kuin, se oli vaikea niin kuin kesäisin. Se oli huono valinta, että tehdä kesälaji, kun on allerginen siitepölystä, mutta silloinkin päätin, että okei, mä teen jotain uutta. Mä luulen, että se on aika hyvä juttu, että jos tuntuu pahalta monen viikon ajan, niin sit pitäisi muuttaa jotain. Ja se voi olla vain hetkellisesti. Mutta mä muutin silloin, mun isä oli ollut valmentajani koko elämäni, mutta sitten mä muutin valmentaja esimerkiksi. Ja se antoi todella paljon. Että vaikka mä en ehkä reenannut niin paljon erilaisesti, niin vaan se muutos teki hyvin motivaatiolle. Miksi mä oon urheillut niin kauan? Se johtuu varmaan siitä, että no kyllä se, niin kuin se koko yhteisö on jotenkin, että sulla on niitä kavereita siellä, sä saat matkustaa, mutta myös se, että tykkää juoksemisesta. Että se on aina ollut jotenkin kiva ja turvallinen paikka mulle. Et myös kiva, että saa jopa niin kuin yksin mennä juoksemaan. Niin mä oon aina tykännyt siitä, jos on muuten ollut paljon stressiä koulussa tai työssä, niin sit se on jotenkin tuntunut turvalliselta ja hyvältä se, että mä voin ainakin juosta. Ja en mä tiedä, että mikä kauemmin tekee sen niinku vaikeampi on ehkä lopettaa, koska sä ehdit niinku miettiä, että mitä kaikki se antaa sulle, että voinko mä oikeasti luovuta tätä nyt. Mulle kävi aika tuuri, koska mä sain itse päättää, milloin mä lopetan. Aika monille se voi tulla jonkunlainen syy, että loukkaantumisia tai se, että sulla ei ole varaa siihen tai jotain, niin mä sain itse niin 29-vuotiaana päättää, että okei, tämä on viimeinen vuosi. Ja mä nautin kyllä siitä, että mä sain käydä treenileirille ja mä jotenkin, se tuntui niin kuin luontevalta. Ja tietysti sitten se ei ole niin helppoa silloin, vaikka luulee itse, että okei, tämä on viimeinen vuosi ja mä tiedän se koko ajan, mutta kyllä se on silti niin jotenkin hauskaa ja kivaa. Mutta se oli silloin aika helppo päätös, koska mä olin 30-vuotias. Mä olisin voinut jatkaa vielä, ikä ei ollut ongelma, kun mä juoksin niin kuin pitempiä matkoja. Mutta koska olin huomannut niin kuin varmaan 10 vuotta peräkkäin, että joka vuosi, vaikka mä oon huippukunnossa keväällä, niin aina se allergia iskee. Ja sit mun pitää tsempata sen kanssa. Ja sit loppukesällä pystyn taas jotenkin juosta ihan ok. Niin en mä vaan mä en uskonut enää, että mä voin niin kuin parantua. Et tuli vähän semmoinen fiilis, että okei, tämä on nyt tästä. Niin silloin kun lopetin, niin kaikki tuntui hyvältä ja mä luulen, että joo, kyllä mä pärjään hyvin. Mä olin kuullut, että se voi olla yllättävän vaikea, mutta en mä miettinyt paljon siitä. Mutta se kesti ehkä puoli vuotta, milloin mä olin aika sekaisin. Mä reenasin kuin ennen. Mä reenasin monta kertaa, ehkä 11 kertaa viikossa, vaikka mä olin lopettanut ja vaikka mä tein täyspäivätyötä. Niin ei se ollutkaan niin helppoa ja mä muistan, että mä juoksin SM-puolimaran ehkä puoli vuotta sen jälkeen, kun olin lopettanut. Mutta sitten sen jälkeen huomasin, että ei vitsi, nyt en jaksa enää, mä tarvitsen kunnon tauon. Niin sitten mä otin niinku juoksutauon ehkä 1,5 kuukautta tai jotain vaan semmoista. Ja sen jälkeen mä oon löytänyt se parempi rytmi jotenkin, että mä nautin juoksemisesta. Mä en tarvi mennä kisoihin, jos en halua, mutta tietysti joskus, kun on niin kauan kilpailut, niin se voi olla hyvä niin kuin motivaatiolle, että tulee joku pieni kisa, 10 juoksu tai jotain. Niin kyllä mä oon juossut niitä ja mä oon jopa juossut maratonia, mutta se on kyllä niin kuin aika helpottava tunne, koska ennen piti miettiä siitä, että no okei, miten tämä allergia on, miten kuntoon, onko mä niinku kroppa kunnossa, mulla on sponsoreita, kisoja on tulossa. Ja vaikka se oli kiva, niin tietysti on aina pieni paine siellä. Mutta sen jälkeen, kun on lopettanut, niin se on ihan sama, vaikka jotain menisi ihan pieleen. Niin se on ollut tosi kiva. Ja sitten mä oon myös tyytyväinen
siitä, että mä saan vielä olla yhteydessä niin urheilun kanssa. Mä olin ehkä luullut, että mä en ole niin paljon miettiä sitä enää, mutta mä haluan käydä kisoihin katsomaan ja mä nautin siitä. Ja myös työni liittyy nyt urheiluun, niin mä tykkään myös siitä ilman muuta. Vaikka mä oon lopettanut juoksuurani, niin kyllä mä sanoisin, että mä oon juoksija vielä. Koska mä juoksen monta kertaa viikossa vielä ja mä nautin siitä. Ja en ole varma, että olisin tai että katsoisin mua niin kuin juoksijana, jos mä olisin lopettanut 17-vuotiaana. Et ehkä se on yksi syy, miksi se vaan jatkuu, tämä elämäntapa, koska mä oon tehnyt sen niin kauan. Ja se mä kyllä suosittelisin muille, että ei kannata lopettaa liian aikaisin. Koska mulla on ollut kavereita, mä oon nähnyt monta tapausta, milloin joku on lopettanut, päättänyt, että ei vitsi, nyt en jaksa enää, on ollut rankka vuosi. Ja sitten pari vuotta myöhemmin tai pari kuukautta myöhemmin hän niinku huomaa, että ei vitsi, en mä ollut ihan valmis vielä. Ja sitten yrittää alkaa uudestaan, ja se voi olla yllättävän vaikea alkaa uudestaan, kun on ollut, varsinkin jos on ollut kunnon tauko. Niin mä oon todella iloinen siitä, että mä päätin silloin 26-7-vuotiaana, että ei pari vuotta vielä. Mä yritän vielä niin kuin vuosi kerrallaan, koska kyllä se antoi niin paljon. Se oli kyllä silloin tällöin aika haastava yhdistää urheilu- ja opiskeluelämä. Mä muistan, että eka 2 vuotta niin mä opiskelin normaalivauhdilla. Ja kyllä tuli pieni romahdus joka vuosi, kerran vuodessa, että mä vaan niinku kävelin treeneistä pois. Mä olin ihan uupunut. Niin kyllä mä jälkikäteen olisin miettinyt paljon enemmän siitä, että okei, että mitä mä voin tehdä tämän järkevästi. Niin ei kannata pyrkiä täydellisyyteen ihan kaikessa. Että jos sä kerran satsaat urheiluun, niin satsata sitten siihen. Ja sitten se opiskelut, jos sä vaan pärjäät jotenkin. Koska muuten niin kroppa ei vaan, tai sä et psyykkisesti vaan kestää. Koska kyllä se opiskeluaika saa venyä vähän. Ja mulle se oli niin sit viimeiset 4 vuotta olivat, niin kuin, ne toimivat hyvin. Todella hyvin niin urheilun kanssa. Ja sitten kun mä valmistaudun, niin sitten mä olin vähän niin kuin hämmentynyt, että että mitä mä nyt sitten teen, pitäisikö nyt alkaa tehdä työtä. Ja sitten mä päätin, että okei, mä urheilen vuoden nyt, mä vaan satsaan urheiluun. Ja se tuli samaan aikaan, kun jotenkin pääsin ylikuntoon ja se oli rankka allergia, siitä oli vuosi tai jotain. Niin se ei ollut ehkä paras mahdollinen idea, koska se on aika turhauttava. Joillekin se toimi hyvin, että he satsavat vaan täysillä yhden asiaan. Mutta mulle se oli rankka se, että kun juokseminen ja urheilu ei toiminut, niin mulla ei ollut mitään muuta. Et päivän tärkein ohjelma oli tehdä se treeni. Ja kun kroppa ei toiminut, mun piti ottaa 2 viikon tauko, koska kroppa oli ihan niin kuin sekaisin jotenkin silloin keväällä. Niin kyllä mä silloin niin kuin heti päätin, että kyllä mulle sopii hyvin, että mulla olisi jonkunlainen työ. Ja se on mennyt yllättävän hyvin, että aluksi sain työn, osa-aikatyön. Mä tein 25% työtä ja sitten mä urheilin ehkä vuoden ajan. Sitten pikkuhiljaa sain lisää prosenttia, niin mä tein puolipäivätyön. Ja sitten vasta kun lopetin, tai kun olin päättänyt lopettaa, niin samana vuonna mä aloitin tehdä täyspäivätyö. Niin se oli asteittain tullut vaan enemmän ja enemmän työtä ja vähemmän urheilua. Joo. Niin se on ollut tosi hyvä. Tietysti toi on vaikea itse päättää, että sun pitää saadahan se työ kanssa. Mutta kyllä mä oon ainakin tykännyt siitä, että on jotain muutakin kuin vaan urheilua elämässä. No, silloin kun huomasin, että mä tarvitsen muutakin kuin vaan urheilua, että mä haluaisin tehdä työtä. Ja se on tietysti hyvä saada vähän rahaakin, jos haluaa urheilla noin kauan, niin mä kävin työhaastatteluihin, mä katsoin, että mitä löytyy. Okei, joku projektityö, mä yritän saada tämän. Ja se oli mun omalla paikkakunnalla, että vaikka mä olin opiskeluvaasassa, niin se oli niin kuin Pedersören alueella. Mutta onneksi mä sain sen.
Ja pikkuhiljaa hekin huomasivat, että okei, että kannattaisi tehdä vähän enemmän, että puolipäivätyö olisi hyvä. Niin mulle kävi kyllä tuuri, että mä sain se eka työ, koska sitten sen jälkeen mä oon niin kuin saanut itse niin kuin katsoa, että mitä sopisi mulle ja mitä kannattaisi niin kuin yrittää saada etsiä. Urheilun kautta mä oon oppinut itsestäni aika paljon, että miten mä reagoin, kun jotain menee huonosti. Että mä oon huomannut, että se on yllättävän vaikea mulle, kun on satsannut todella paljon ja sitten se menee ihan niin kuin kaikki menee väärin. Mutta sitten mä oon taas oppinut, että mä en ottaa liikaa stressiä enää. Mä huomaan sen työelämässä, että vaikka on stressaava tilanne, niin se ei ole niin paha, kun on kerran ollut siellä starttiviivalla ja sä haluat voittaa ja sä oot huippukunnossa tai jotain. Niin mä tiedän, että kyllä kaikki järjestyy, pitää vaan niinku keskittyä nyt tähän. Niin mä luulen, että se on niinku auttanut mua todella paljon, se, että mä oon urheillut. Ja myös se, että niinku tietää paljon enemmän itsestä, että miten mä reagoin erilaisiin tilanteisiin. Ja tietysti suomea mä oon oppinut urheilun kautta ja myös niinku sosiaaliset suhteet, että uusia ihmisiä, miten mä voin niinku keskustella heidän kanssa. Koska mä olin ehkä vähän niinku ujo lapsena, niin kuin sanoin, niin mä luulen, että urheilu on antanut todella paljon siinä mielessä. Ja mitä urheilijalla oppii elämästä? Se on aika iso, vähän vaikeakin kysymys. Et paitsi se, että oppii itsestäsi paljon, niin mä luulen myös, että se on aika hyvä, että varsinkin jos sä urheilet kauan, niin kuin mä oon tehnyt ja mä oon matkustellut, että mä niin kuin saan oppia tuntemaan erilaisia kulttuureja ja ihmisiä. Ja huomaa myös sen, että me ollaan erilaisia. Se on ollut todella hyvä, että esimerkiksi ennen kisoja joku voi vaikuttaa aika niin kuin vihaiselta ja että miten en mä koskaan tule keskustelemaan ton kanssa, mutta sitten kisan jälkeen se on tosi rentoutunut, niin on oppinut, että me reagoidaan erilaisella tavalla erilaisiin tilanteisiin. Ja myös se ehkä, että ei kannata ottaa asioita liian vakavasti. Sen mä oon kyllä oppinut jotenkin, että joskus menee paremmin elämässä ja joskus huonommin. Ja sitten kun on huono hetki, niin sitten tietää, että kyllä täältäkin pääsee pois, että pikkuhiljaa on sitten parempi jakso elämässä. Ja sitten mä opin myös sen ehkä niinku urheilijana, että vaikka jotain on tosi tärkeää sulle, niin esimerkiksi niinku joku harrastus kuin urheilu, niin se on silti niinku elämän tärkein sivuasia. Että se, mitä on tärkeintä, on se, että sä niinku tykkäät itsestäsi ja että sulla on läheisiä ja jotenkin mä niinku arvostan sitä. No jos mä puhuisin itselleni, kun mä olin 15-vuotias, niin kyllä mä sanoisin, että älä ottaa liikaa stressiä siitä, että jos haluat olla paras lajissasi ja jos haluat niinku parantua tuloksiasi, niin älä ota liikaa stressiä siitä, että jos sä nautit siitä ja jos sä oikeasti satsat siihen, niin kyllä niitä tuloksia tulee sitten pikkuhiljaa. Et ei ole mitään kiirettä, ei kaikki tarvitse tapahtua nyt heti. Ja sit mä myös sanoisin sen, että kyllä kannattaa satsata, jos sä tykkäät urheilusta, niin älä mieti se, koska nuorena mä mietin paljon siitä, että no ehkä ensi viikko huomenna teen kaikki paremmin. Ensi viikko teen kaikki paremmin. Niin jossain vaiheessa pitää vaan päättää, että okei, nyt mä valitettavasti en pääse tonne tänä iltana, koska mulla on tärkeät treenit tai jotain. Et pitää vähän priorisoida ja uskalla tehdä sitä. Ja senkin haluaisin kyllä sanoa, että uskalla satsata, koska mä olisin ehkä pitänyt satsata vähän aiemmin, niin jos haluaa jotain todella paljon, niin kenen tahansa voi onnistua lajissaan.
Mä huomasin sen, kun mä aika nuorena pääsin halli-EM-kisoihin juoksemaan. Niin mä mietin siellä ennen kisaa, että nämä huiput täällä, että millä tavalla ollaan erilaisia. Niin se, mitä mä huomasin, että he ovat pari vuotta vanhempia kuin minä, aika montakin vuotta vanhempia, mutta he tekevät niin kuin se sama alkuverkka, he tekivät kaikki samalla tavalla kuin minä. Niin se oli tosi hieno jotenkin kokemus. Et mä huomasin, että kyllä mustakin voi tulla huippu-urheilija. Kenen tahansa voi tulla.